Moi kaikki hyvät rakkaat kuulijat, se on Paula Rantala täältä, tervehdys. Tässä se päivä on mennyt mukavasti, että ei ole valittamista, etteikö mukaan menisi mukavasti. Hyvinhän se tässä kuluu tämä aika. Ihan rattoisesti elokuvia kattellessa menee aivan mahtavasti tämä päivä. En ole kyllä kertaakaan pistänyt. Ei kun oma roskat vienyt. Roskapussin on käynyt viemässä, mutta muuten en ole silleen ehtinyt vielä mihinkään menee. Mutta mun piti lähteä tänään käymään hautuumaalla, mutta katson, jaksanko mä lähteä. Huomenna mä meinaan huomenna on keskiviikko, tänään on tiistai, niin huomenna tosiaan, kun on keskiviikko, niin mä ajattelin huomenna pestä pyykkiä. Ainakin kaksi koneellista kattoon nyt, kun mulla on pyykkivuori odottamassa tuolla. Niin täytyy katsoa, jos huomenna viimeistään, niin sitten viikonloppuna pysyn makana pyykkiä. Mutta ei huolen häivää. Käykää tilaamassa ja tykkäämässä. Se on morjens.